Strong DS2, uuden sukupolven sykloniimuri, kaksimoottorinen, jossa tämmöisiä laadullisia asioita nyt tehty niin kuin ihan uuteen muottiin. Eli perinteinen imuri toiminnoiltaan, mutta sitten laadullisia asioita, jotka on aiheuttanut kuluja sekä käyttäjille että vuokraamoille ja näin poispäin, niin korjattu aika paljon. Ylhäältä päin lähettäessä niin täällä tosiaan isopinta-alainen pääsuodatin, joka istuu tänne omaan huullokseensa erinomaisesti. Ei saa väärin paikalleen tai huonosti paikalleen. Sitten mennään alaspäin. Seuraavaksi tulee giljotiiniventtiili, joka erinomainen suodatin puhdistusmekanismia varten. Mutta sitten näissä haasteena monasti ollut se, että ne on rakennettu kiinni tähän valuosaan ja sinne kertyy pölyä ja se jumittaa. Niin nyt se on rakennettu niin, että siitä irti hanan alle putsaa ja laittaa takaisin, niin toimii jälleen normaalisti. Teräksinen Longopack-kaukalo kestää erinomaisesti sitten käyttöä ja iskuja. Lisäksi siellä sitten myöskin lukittavat etupyörät normaalisti, eli molemmille pyörille omat lukot. Myöskin aika isokokoiset etupyörät kulkee sitten hyvin eteenpäin. Sitten mennään tänne puolelle. Imuletkut, jotka tulee kannesta moottoriputkille, on isommat kuin perinteisesti. Sillä saavutetaan isompi imupaine. Tästä sitten alkaa tulemaan oikeastaan jo näitä uutuusjuttuja tuon giljotiinin ohella. No tämä on ihan perinteistä, eli hepojen lukitteille H-luokassa niin omat mutterilukitteet. Mutta sitten nämä perinteinen vuotoreitti pölyille tänne moottorikoppiin, siellä on kvartsia, siellä on asbestia, siellä on haittoja, niin kaikki on hitsattua ja rakenne on rakennettu erittäin tiiviiksi, jottei sinne pääse kertymään mitään ohivirtauksia ja pölyjä. Komponentit kestää kauemmin ja huoltoturvallisuus on ihan erinomainen. Sitten tullaan tähän käyttökomponenteille, molemmille moottoreille omat virtakytkimet, eli jos on käsikone, käsihiontakone ja meinaa olla liikaa tehoja, voidaan kytkeä toinen moottori pois päältä tai käyttää vain yhdellä moottorilla tarvittaessa muutenkin. Sitten on paineeromittari H-luokalle, eli kertoo suodattimien likaantumisesta, mittaa hepaputkista, molemmista putkista omaa painettaan. Ja sulakeboksi tuolla takana. Nämä käyttökomponentit rakennettu tämmöiseen omaan huoltoluukkuun sitten myöskin, eli jos tarvitsisi jotain vaihtaa, menee virtakytkin sököksi, niin erittäin helpoksi tehty, ei tarvitse purkaa koko yksikköä. Täällä sitten poistoilma ja prosessi-ilma, niin kuin imuilman poisto sekä sitten jäähdytysilman poisto ei tapahdu Longopackin suuntaan pölyttävästi, vaan taaksepäin ja sieltä sivulle päin. Sitten moottorin jäähdytykselle oma suodattimensa täällä pohjassa, eli saadaan eliminoitua sinne moottoreille meneviä ja tänne koppaan menevää pölyä. Ihan imuroitava tekstiilisuodatin. Hienommat pölyt tulee läpi, mutta karkeimmat jää siihen. Komponentit kestää kauemman ja vähemmän sitten kertyy sinne semmoisia esimerkiksi haittapölyjä tai muuta. Ei ole hepasuodatin, mutta kuitenkin niin eliminoi aika pitkälti. Ja kenttätesteissä, missä tehtiin pitkäaikaista hiontaa, niin suodattimeen kertyi vähän tavaraa, mutta tosi vähän, koska tämä on aika pitkällä lattiasta, mutta moottorikopasta ei löytynyt käytännössä mitään. Johto, sille oma koukkunsa ja sitten Longopackille luonnollisesti täällä Longopackin nippusiteelle paikka, putkelle paikka. Sellaisia isoja uutuuksia oikeastaan nimenomaan tai hyödyllisiä juttuja on luonnollisesti se giljotiinin käyttö, 2 virtakytkintä, helppo huolto, tiiveysasiat, puhallusilma, mutta sitten suurimpana vielä se, mikä aiheuttaa käyttäjille ja vuokraamoille isoja kuluja, eli täältä, jos moottori hajoaa tai joku johto menee poikki tai muuta, niin nämä koneet joudutaan aina kokonaan hoitamaan huoltoa isommalla autolla. Ehkä vuokraamot joutuu logistiikkaa järjestämään ja näin poispäin. Ja sitten ei saada sitä konetta heti käyttöön kuitenkaan kovinkaan helposti. Nämä 2 pulttia irrottamalta toiselta puolelta vastaavat. Tämä moottoriyksikkö lähtee irti, hepat auki tuosta lukitteesta. Ja niin moottoriyksikkö lähtee auki. Voidaan viedä huoltoon tämmöinen pieni paketti vaan tämän koko koneen sijasta tai samalla jopa vaihtaa siihen uusi moottoriyksikkö paikalle ja saada sitten työ saman tien jatkumaan ja vuokrat jatkumaan ja näin poispäin sitten tarpeiden mukaan. Eli perinteinen kone, perinteisiä juttuja tehty, mutta kokonaan nyt ihan erilaiseen niin kuin muotoon ja nimenomaan kuunneltu tätä 10-15 vuoden aikana tullut palautetta kentältä ja korjattu nyt ne pääkohdat kaikki pois oikeastaan, mitä sitten semmoista niin kuin käyttöhaittaa on ollut. Eli
Strong DS2, ostohousut jalkaa, loistava kampe kaikille rakentamiseen.